Okei, meillä on tässä Keith McMillan Softstep-pedaali, joka on käytännössä MIDI-kontrolleripedaali. Pädit ovat sekä lyöntiherkkiä että myöskin painoherkkiä. Ja painoherkkyys tai aftertouch toimii myöskin eri suuntiin, eli sillä voidaan tehdä vaikka volumekomentoja tähän suuntaan ja esimerkiksi filtteriä tai panorointia, mitä halutaankin sitten sivusuunnassa. Ja periaatteessa tällä voidaan ohjata myöskin nuottikäskyjä tai vaikka DMX-valoja, eli käyttötarkoituksia löytyy jos jonkinlaisia. Ja materiaalina on käytetty, pohjassa on hiilikuitua ja itse laitteen materiaali on sinänsä kohtalaisen amorfista, eli se ei mene katki eikä taivu eikä muulla tavalla rikkoudu. Ja mainostavat myöskin kaljan kestävänä. Ja täällä on mini-plugilla myöskin mahdollisuus liittää sitten expression eli kaasupedaali tai kaasupoliin. Ja sitten löytyy vielä mahdollisuus myöskin ihan normaali perinteiseen midiin, jos ei halua USBtä käyttää. Ja kaveriksi löytyy vielä tällainen 12-step eli ihan normaali, käytännössä voisi ajatella oktaavi pedaali, missä voidaan ihan nuotteja lähettää, eli voidaan bassokuvioita tai vaikka synamattoja tai jotain efektejä soittaa sinne kitararaitoja ja muiden taustalle sitten. Varsin selkeitä ja simppeleitä ja ennen kaikkea tosiaan luotettavia ja kestäviä.